Suomen curlingmaajoukkueen kapteeni Oona Kauste, pelasitte juuri äsken Norjaa vastaan ja voititte ottelun 8-6. Kerropa hieman ottelun kulusta. No, meillä oli ensimmäiset 5 päätä tosi hyvin pelattu ja tauolle päästiin 6-1 lukemissa ja kaikki näytti tosi hyvältä. Sen jälkeen alkoi vähän lipsumaan heitot. Ei ihan onnistuttu kaikkiin heittoihin, tuli muutama ohiheitto ja kaveri pääsi aika lähelle. Ei nyt johtoa missään vaiheessa, mutta meni ensimmäinen peli meni ihan loppuun asti, että viimeinen heitto ratkaisi. Teillä on tällä hetkellä kasassa 4 voittoa ja 2 tappiota. Tässä alkaa jo pikkuhiljaa M-paikkissa paikka häämöttää. No joo, mutta ei voi vielä alkaa katselemaan ollenkaan sinne päin. Peli kerrallaan. Illalla pitää pelata taas hyvin Venäjää vastaan. Ja jokainen peli on vielä pelattava tosi hyvin. Että mikään ei ole varmaa ennen kuin kisat on ohi. Kiitokset ja onnea matkaan. Kiitos paljon.